Hyvää päivää. Päivää. Olemme Ruutti äänestykseen kysynyt, niin kuin on tullut äänestys, että 24% nuorista on äänestänyt siitä, että saataisiin bussilippu Helsingin ja seutuliikenteen ympärille bussilippu. Niin, oletteko te miettinyt siitä pitkään? Tarkoitatteko edullisempaa bussilippua Helsingin ja Espoon alueelle vai? Ilmaista. Ilmaista bussilippua kaikille vai lapsille vai nuorille? Alle 18-vuotiaille nuorille. Alle 18-vuotiaille. Aha. Nyt täytyy sanoa ensinnäkin, että tämä pikkusen menee ohi minun alueen. Helsingin seudun liikennekuntayhtymä on, eli HSL on se, joka viime kädessä näistä asioista vastaa, mutta tunnen teemaa hyvin, koska olen itse HSL:ssä muutaman vuoden ollut joukkoliikennesuunnitteluosaston johtaja, ja siitä näkökulmasta voin todeta, että kyllä näitä alennusasioita pohditaan käytännössä joka vuosi, ja viime aikoina hyvin ajankohtaisia asioita on ollut sekä nuorten että sitten iäkkäiden alennusliput, ja nuorten alennuslippuihin usein nähdään perusteena se, että tavallaan on tärkeää siinä vaiheessa, kun nuori alkaa itsenäisesti liikkumaan ja liikkumispiiri kasvaa siitä selvästi kotipihaa ja lähiympäristöä laajemmaksi, että nuori oppii käyttämään joukkoliikennettä, koska ne tavat, mitä siinä nuorena oppii, niin ne säilyy pitkälle elämään. Että siinäkin kohdassa, kun täytetään 18, niin usein, jos olet nuorempana oppinut käyttää joukkoliikennettä, niin se jatkuu. Ja tästä näkökulmasta sekä kaupunki ja HSL että sitten poliitikot suhtautuvat myönteisesti tähän, mutta käytännössä se realiteetti on, että raha on rajallinen määrä ja päätöksentekijät, eli tässä tapauksessa poliitikot sitten HSL:n hallituksessa ratkaisevat, että mihin sitä jaetaan, että on tavallaan niukkuutta, mitä jaetaan, että kuinka paljon tuetaan täysi-ikäisiä, kuinka paljon tuetaan nuoria ja kuinka paljon tuetaan sitten iäkkäitä. Ja tämä on aika lailla vakiintunut balanssi, missä nyt tällä hetkellä mennään, että lapsilla on sellaiset alennukset kuin tällä hetkellä on. Niin alennuksesta puhutaan, niin ainakin joka vuosi, niin jos ollaan katsottu alennuksen kohtaan, niin bussilipun hinta on enemmän noussut kuin laskenut. Ja ainoa alennus, minkä saa, on vasta 16-vuotiaan jälkeen, kun opiskeli alennuksen, että tulee aikuisten hinnasta, tai niin yli 16-vuotiaan, niin, aikuisten hinnasta on tippunut lasten hintaa. Niin, ja oletteko miettinyt sitä, että miksi se hinta on noussut eikä ole laskenut? Joka vuosi hinnat joukkoliikenteessä nousee ihan sen takia, että yleinen kustannustaso nousee ja silloin kaikkiin lipuhintoihin aina tulee jokunen prosentti kerrallaan. Sitä on pyritty pitämään maltillisena sitä korotusta, mutta käytännössä on niin, että siellä osin joudutaan myös kattamaan näitä kustannuksia, mitä tulee siitä, että joukkoliikennejärjestelmää laajennetaan ja siihen tehdään isoja investointeja, niin kuin vaikka kehärata on aukastu ja kohta tulee länsimetro käyttöön, niin niistä tulee kustannuksia, joista osa koituu sitten joukkoliikenteen käyttäjien maksettavaksi. Ja sen takia ylipäätään sitten joukkoliikenteen kaikilla matkustajaryhmillä lipuhinnat ovat nousseet jonkun verran, ja inflaatio ylipäätään tarkoittaa sitä, että kaikissa asioissa kustannustaso kasvaa. On kuitenkin selvitetty sitä, että tavallaan yhteiskunnan kannalta paras ratkaisu olisi, että jos voitaisiin tiputtaa lipuhintoja 50% nykyisestä. Et täysin maksuton joukkoliikenne, sitä ei pidetä hyvänä. Ja siihen peruste on se, että on aika paljon sellaisia havaintoja, että jos asiat ovat maksuttomia, niin niihin ei suhtauduta niin kuin arvon mukaisesti. Et tavallaan silloin aletaan töhrimään ja rikkomaan vaikka joukkoliikennevälineitä. Maailmalta on sellaisia kokemuksia, että on järkevää, että sillä on jonkunlainen hinta sillä joukkoliikennepalvelulla. Mutta jos yhteiskunnalla olisi rajattomasti käytettävissä rahaa, niin kannattaisi laskea lipuhintaa 50% siitä, mitä ne nyt on. Ainakin 50% on kuulostaa ehkä teille paljon paremmalta kuin se ilmanen, että kaupunki saisi ja jotain bussiliikenne ja, tai jotain sinne päin. Niin vielä yksi juttu. Jos te olette miettinyt siitä, että
autoon bensan ja päästösuhteen. Jos miettii, että autossa kulkee 1-5 henkilöä. Ja viimeinen kysymys on tämä. Siinä on niin, että autossa bensaa kuluu enemmän, kun ne tekee reissuja, jotka menee mutkittaisia teitä. Ja siinä menee bensaa ja tulee päästöä. Ja siinä reittinä, mihin se auto menee, niin siinä kulkee myös bussi. Ja jos oltaisiin saatu vähän hintaa alaspäin, niin se auton päästöt ja bensa ei kuluisi. Ja sitten ihmiset pääsisivät bussiin ja päästöt vähentyisivät. Niin se olisi ilmastotilalta vielä parempi kuin jos menee autolla matka johonkin kilometrien päähän, vaikka bussillakin pääsisi paljon nopeammin. Ja on joita ihmisiä, tai niin jos katsotaan nuorilta lapsilta, niin siinä on, ne menee joku 3 metropysäkkiä eteenpäin, mutta ne ei halua mennä sitä, maksaa sitä €50 vai kertalippua. Ja jotkut vanhemmat ei suostu antamaan niille rahaa, koska ne ei halua, että niiden lapset lähtee ulos. Niin, no, lapset on yrittänyt säästää rahaa ja saada bussilippuja ja niin edespäin, mutta vanhemmat yleensä kieltää. Ja eikö lapsilla ole oikeus mennä ulos ja jotain sen vastaavaa? Ymmärrän tuon kyllä ja tietysti se on, niin kun, se on alaikäisen lapsen ja hänen vanhempansa välinen asia, että mitä sovitaan pelisäännöistä siitä, että missä lapsi tai nuori saa liikkua, ja se on niin kuin kasvatuksellinen kysymys. Mutta tuohon ympäristöasiaan ja henkilöautonäkökulmaan, niin allekirjoitan kaiken, mitä sanoit. Eli ympäristönäkökulma on tällä hetkellä hyvin vahva peruste joukkoliikenteen edistämiselle ja joukkoliikenteen suosimiselle. Mutta haluan myös sen sanoa, että vaikka on käymässä niin, että sähköliikenne ja sähköautot tulevat lisääntymään ja sitä kautta autoliikenteessä päästöt vähenevät, niin tärkein peruste joukkoliikenteen edistämiseen esimerkiksi Helsingin kaltaisessa suurkaupungissa on se, että meillä tämä kaupunki menisi aivan tukkoon, jos ihmiset liikkuisivat autolla. Et keskimäärin autossa on hieman yli yksi henkilö, 1,3 henkilöä on keskimääräisessä henkilöautossa, ja se vie ainakin 5 metriä tilaa itse asiassa enemmän, kun autot jättävät väleihinsä tyhjääkin tilaa, niin siihen se matkustajamäärä, mikä kulkisi yhdellä raitiovaunulla, niin se vaatisi satoja metrejä pitkän henkilöautojonon, että saataisiin sama ihmismäärä kulkemaan. Ja tällaiseen kaupunkiin kuin Helsinki, vaan ne kaikki autot eivät mahdu millään. Vaikka ne eivät tuottaisi yhtään päästöjä, niin tämä koko kaupungin liikennejärjestelmä olisi aivan jumissa ja kaupungissa ei pääsisi liikkumaan ja ihmisten elämä olisi todella hankalaa, jos joukkoliikennettä ei käytettäisi. Et niin kuin tällä hetkellä tuo ympäristönäkökulma, minkä nostit esiin, niin se on tosi tärkeä juttu. Mutta vaikka autoliikenne on kehittymässä ympäristöystävällisemmäksi, niin se ei isossa kuvassa vaikuta siihen, etteikö joukkoliikenteen edistäminen olisi jatkossakin koko näköpiirissä olevassa tulevaisuudessa tosi tärkeä asia.